Lähdetäänkö kalaa? Vau, no niin. Lähdetäänkö kalasta? Joo, okei. Lähdetään. Kalako? Mennäänkö? Okei. Lähdetään. No niin, tultiin Netan kanssa kalastaa tänne Pikkujoelle tässä kotimaastossa lähellä Himaa ja kohdekalana hauki. Nyt kun syksyä on, niin katsotaan, jos sattuisi jotain kalapuikkoja saamaan. Aika tämmönen risukkoinen ja keppien täyttämä paikka, mutta tää saa olla ihan rauhassa, mikä on aina plussaa. Ja ei ole kauhean iso paikka tosiaan kyseessä, että katsotaan mitä tuolta löytyy. Nettahan täällä on jo ihan elementissä, tuo se spludailee menee ja pelastaa keppejä. Meikäläinen on menettänyt ensimmäisen vieheen, mikä nyt ei ole mikään yllätys. Mut hei, eipä ole käyty uimassa tänään vielä. Niin tämähän menee ihan hyvin. Ota, hyvä. Hyvä tyttö. Kiitos. Irti. No niin, ensimmäinen haubertti saatu. Semmonen 1,5 kiloinen. Se on ihan hyvä tähän väliin. Ja nyt on sit aika pitää pieni kahvitauko. Aina toi reppumessis. Meillä on jakkara siellä. Sitten meillä on... tuolta löytyy termaria. Vedetään pienet kahviplörrät tähän väliin ja jatketaan sitten kalastusta. Nyt on muutama tunti virvelöity. Saalis jäi siihen yhteen haukeen, mutta ei voi olla muuta kuin tyytyväinen. 1 hauki on kuitenkin enemmän kuin 0 haukea. Niin näinhän se on, että kyllä se 1 hauki on enemmän kuin 0 haukea. Niin me lähdetään nyt kotiin päin ja mennään pistää haukifileeksi ja paistetaan se. Se on moro.